Matkatoimistot niin suuret kuin pienetkin ovat onnistuneesti kehittäneet omia nettisivustoja ja niihin varsin tehokkaat varausjärjestelmät. Netissä pystytään tarjoamaan matkoista paljon enemmän tietoa, siellä on ajankohtaista tietoa, siellä on paljon kuvia. Ja ollaan huomattu, että matkojen myynti netistä, niin siitä tykkää myös asiakkaat. Se, että ollaan siirrytty siihen, että se on ihan se pääasiallinen myyntikanava. Sieltä ostetaan, sieltä varataan, sinne uskalletaan mennä, sieltä haetaan tiedot ja se viedään loppuun asti. Varmaan suuri muutos on se, että enää ei haeta siltä yhdeltä matkatoimistovirkailijalta sitä kohdetta ja matkasuunnitelmaa, vaan nyt suunnitellaan itse, räätälöidään matka, etsitään netistä tietoa, sen jälkeen vertaillaan itse lentojen ja matkojen hinnat ja tehdään varaus. Itse uskon, että se suurin kehitys nyt tapahtuu näiden hakumoottoreiden ja hakusivustojen kautta. Eli esimerkiksi Google on parhaillaan kehittämässä semmoisia ylikansallisia varaussivustoja, joiden kautta sitten asiakkaat pystyvät hahmotamaan sitä karttaa, sijaintia, hintaa, vertailla hintoja. Uskon, että matkojen tarjonta netissä vielä monipuolistuu 5 vuoden sisällä. Koska tällä hetkellähän kaikkia vaikeimpia yhdistelmämatkoja ei voida vielä myydä netistä, mutta uskon, että tekniikka paranee ja myös tämmöiset isommat monimutkaisemmat yhdistelmämatkat pystytään myymään tulevaisuudessa netin kautta. No kyllä matkailualalla ihan selkeästi näkyy mun mielestä sama kuin näkyy kaikessa muussakin, eli ihmisten osallistuminen ja osallistaminen kaikkeen. Mä näen suuria mahdollisuuksia, siis user generated content on ihan ehdottomasti niitä tulevaisuuden juttuja. No sosiaalinen media kasvaa edelleen, että ihmiset haluaa saada luotettavia arvioita kohteista, ne haluaa kuulla mitä niiden ystävät tai muut ihmiset, jotka on käynyt kohteessa, on pitänyt siitä. Tää tulee lisääntymään voimakkaasti ja sen lisäksi matkustetaan ehkä vähän nopeammalla jänteellä, eli tehdään viime hetken varauksia, lähdetään käymään nopeasti Euroopassa, ei suunnitella enää parin vuoden päähän sitä matkaa, vaan niin kuin mennään tilanteen mukaan.